City esittelee sekavin tuntein anti-ohjelmaa Pullakuskit. Siis pullakuskit. Sanoin pullakuskit. Täällä jälleen Posti-Pekan oma haarakonttori, jota ei lakkauteta, koskapa kukaan ei tiedä tästä konttorista. Tämä on niin salainen. Höyrytämme täällä auki kirjeen kuin kirjeen ja suljemme sen niin, ettei yksikään kirjeen saaja voi epäillä mitään. Tämän mahdollistaa uusin tekniikka, eli saksalainen Der Rotomotor Galliona aus Gordon, kirjeen auki höyrytyslaite. No niin, painekoneessa käy nousemaan, joten siitä vaan aukomaan ja nauramaan. Meillä on täällä mies paperipussi päässä tulossa studioon. No niin. Tää on kyllä rupealla traditio, koska ne saa Ursulan remontin kuntoon. No kyllä se... No eikö tää on ihan mukava saada sut vieraaksi, mutta rauta vähän sitä pussin reunaa, että nähdään en rauta ennen kuin täytän 70. Ja sitten voi olla jo. Sitten paljastetaan, että kuka oli tämä suuri kirjeiden auko. Sitten onkin on niin paljon Veikko Lavin näköinen, että se on aivan sama. No vitsejä tällä välillä en ole kyllä kuullut yhtään, ettei toimittajalla olisi yhtään. Ei, toimittajilla ei paljon vitsejä, tämä on tosiasioihin perustuva ohjelma. Tämä on niin totta, että tästä ei auta alkaa vitsailemaan. No, se on tässä taas pikkuhiljaa aika edennyt mukavasti. Siellä tosiaan kaljavahinkoa korjaillaan Ursulassa ja Niin sä oot nyt sillä taskukoneella joudut aukoa kirjeet. Joo, tämä handy-malli. Joo. Top Handy 970. Open Man. Joo, justiin. Tele Open Man. Kyllä, tämä on erittäin edistyksinen ja tällä pystyy jopa samalla vehkeellä kuuntelemaan äänikirjaa, kun tässä on kasetti, tekki samassa. Sitten tässä on kaljapullo avaaja, kato tällainen on, ja sitten on mattoteline. Jos sattuu tosiaan kaljavahinko kotona, jos himas sattuu tai jossain hotellissa, niin, tai jotain tällaista. Maton kuivumaan. Niin, voi panna tähän maton, tällä avataan näin. Ja sitten täällä on sosku ja viinakauppa tässä samassa. Jos sattuu hätää tulee, niin tämä on Handyman. Joo, Openman. Joo, ja tällä pystyy tosiaan kuuntelemaan, kuten nyt juuri höyrytin tämän kasetin, täällä näkyy olevan Elisabeth Rehn lähettänyt äänikasetin. Hetkinen, kelles tämä on? Paninko sen paperi jonnekin sinne, missä luki tämä vastaanottaja? Näytäpäs sieltä. Oliko siellä? Onhan mulla täällä tehty paperitkin tästä. Joo, kyllä rikospoliisille on mennyt. Joo, kyllä. Se on mennyt poliisilaitokselle. Elisabeth Rehniltä? Niin. Jaa, eikö se, mitä on käsitellyt näitä, ketkä on luistanut sen takana pois? Niin. Mitäs se poliisille tämmöisiä asioita? En minä tiedä. Kaipa häntä harmittaa siinä määrin, että no kuunnellaan. Eikö sillähän tämä leviä? Se on tietysti, hei nyt mä tiedän, kun se on RKP, niin se on luullut, että se tarkoittaa rikospoliisi. Reskuskikospoliisi. Reskuskikospoliisi, joo. Joo, taikka reskue. Hälytys. Se on niinku vahingossa laittanut väärän osoitteen. Joo, niin on. No kuunnellaan kuitenkin. Sekasi on ämmä. Se on. Pannaan koneeseen ja tämä piti kyllä patterilla toimia. Jos se ei toimi, niin tämä toimii oluella sitten. Open. Nyt lähtee blaupohjaa ja... No se on Ellu täällä. Hei. Kyllä aika suunnattomasti ottaa kyllä aivoon tämä, että siellä muutamat pojat otti kyllä sillä tavalla asian hurjasti esiin, että minua alkoivat syrjiä tässä presidenttiperissä ja tekivät todella semmoisia raakoja ratkaisuja, niin kuin Tonneri Jörkkäkin. En olisi ikinä uskonut. Jörkkäkin menee tuolla tavalla tekemään ja lähtee muiden ehokkaiden taakse. Että voisiko tähän asiaan saa enää minkäänlaista korjausta ja tai helekutti. No niin, siellähän, ei tästä saa selvää, ei ne poliisille tuolla tavalla itse kyllä. Ei kyllä. Se on tarkoitettu RKP:lle ja se on mennyt rikospoliisille. Joo, se itkua tillitti siellä, mutta ei kato näin voi käydä, se on raaka peli. Taas on kasetti, tää toinenkin on kasetti, jonka tässä höyräyttelin. Tämän on lähettänyt mainostelevisiolle Paavo Noponen. Paavo Noponen, joo. Mistähän Paavo siellä? Sinivalkoinen ääni. Sinivalkoinen ääni. Joo, ja... Mistä se nyt on tuohtunut, vai onko se kiitosta vai mitä siellä on? En tiedä, kun tässä kasetin kanssa lukee näin, että formula selostajille.
tarkoitettu äänikirje. Aha. Kuunnellaanko pois? Kuunnellaan pois. Laulupohjaan. Täällä Paavo Noponen. Suomen sinivalkoinen kansa ei mielestäni ole ansannut noin surkeita selostajia kuin mitä formulakisossa saimme kuulla. Minä voisin kyllä sanoa olevani erittäin syvällä rintaäänellä pettynyt näihin selostajiin, jotka eivät edes tiedä, minkä autonumerot vastaavat mitäkin kuljettajia. He eivät tiedä, kuka keskeyttää. He puhuvat täyttä paskaa, täyttä palturia koko ajan. Suomen sinivalkoinen kansa on tottunut kuulemaan kaiken näköisiä mahtavia selostuksia, mutta tuommoista paskaa ei ikikuuna päivänä ennen ole kuultu. Ja sieltä lähtee vasemmalta varmasti yleensä aina nämä virheet. Nimittäin juuri nämä paskimmat selostajat ovat täysiä kommareita tai muuten vaan sikoja, hulluja pölvästäjä, joita ei pitäisi koskaan tuuttiin päästää. Tässä vaiheessa poskilleni kihoaa sinivalkoinen kyynelle selostajien puolesta. No niin. Olipas siinä. Mulla soi puhelinkin tuossa välillä, huomasin. Joo, siellä kato poliisit varmaan Poliisit jäljittää. Ne tietää, että sä oot täällä. Ne Joo. varmaan nyt... Sun kannattaa lähteä hyvin äkkiä, koska Ei sulla- selvittää ei- kuka kirjeiden aukoja. Ei sulla hei olisi toisen väristä pussia, nimittäin mä tulin tämän valkoisen pussin. Pannaan punainen pussi, niin ne ei tunne enää. No. Ota toi muovikassi tosta. Älä tukehdu. Joo, anna pari pullaa matka. Joo, ai pulloa. Niin, eikö pullaa? Pullaa. Niin. Joo. Nyt täytyy lähteä. No Keu, moi. keu. Keu. Linnoissa kreivien. No niin, täällä on jälleen teidän porilaisen ihmepoikani Usko ja Tauno, kun soittaa vaan suomalaista musiikkia. Vaikka te ette haluiskaan, niin me silti viihdytetään teet Radio Cityn kanavalla, me hölmöt porilaiset Usko ja Tauno. Me soitetaan teille tällaista, mikä sopii jokapäiväiseen tunnelmaan, tämmöistä kaunista ja puhtoista suomipoikamusiikkia. Jos te ymmärrätte kaikki sanat ja tavut ja äänteetkin menee jakeluun. Ja tästä ei kiroilla. Ei kiroilla eikä pahoinpiirellä ihmisiä. Tää on hellyyden ja rakkauden ja tulevaisuuden ohjelma. Usko ja Tauno ja Suomi Pop. Hei vaan, hei Joo. kuuluuk. Halo. Täällä on Usko ja Tauno show, niin kuin sanotaan Suomessa. Onko nämä linkit nyt selvät, että kuuluu sinne statiin? Kyllä varmaan, me ollaan Perunakuopasta täällä Porissa, kun emme uskalla, että sinne Hesa tulee, niin pakko lähettää tää ohjelma Perunakuopasta käsin, perästä käsin, jälkeenpäin. Perästä käsin on kuulemma ohjelma, niin kuin joku sanoo, että ihan kuin se olisi perästä käsin. Me ei nyt oikeastaan mitään sanottavaa tällä hetkellä muuta kuin semmoista, että me ollaan vähän sitä mieltä, että Porin markka. Tänne pitäisi saada oma raha tänne Poriin, että me nähtäis vähän, että niinku miten toi, kun Suomen markka on mennyt niin alas ja Pori on mennyt vaan ylöspäin, niin meidän pitäisi saada oma raha, Porin markka tänne nyt. Tai Porin frangi. Tai Porin dollari. Mitä ne on? En mä tiedä, ne on jotain iso rahoja, kovin rahoja kuitenkin. Se olisi paljon kätevämpää, kun tää olisi Porin raha ja niin seteleissä on Usko ja Taunon kuva. Toisen puolella Usko ja toisen puolella Tauno. Sitten kun pyyt perseen, niin aina saisi miettiä, että kumpaa pyyhkisi, Taunoa vai Uskoa. Tämmöisiä asioita me täällä mietitään. Niin, ei muutakaan miettimistä. Otetaan vähän musiikkia, että ohjelma kevenee, kun tää on niin raskas soutus aina tää meidän ohjelma, kun tää on niinku kuoli-ilmoitus. Yhtä raskas. No. Ihmisille. Kun ne No näkee niin. kuoli-ilmoituksen lehdessä, ne on pahalla tuulee miettii, mihin toi kuoli, niin aina kun Usko ja Tauno show alkaa, niin miettii, että voi vittu kun ne kuolis jo. Tää on ihme juttu tää seuraava bändi, kun ne sillä vääntelehti lavalla, ne sillä lailla kiemurteli. Äärneet tää orkesteri, kun ne kiemurteli aina. Joo, sielunveljet, se oli semmonen kappale. Porissa niitä ei paljon näkynyt, kun ai tuli turpaa, jos Pori tuli, vaan tommoinen sielunvelilauma. Niin, porilaisille. Niin, porilaisille tuli turpaa. J. Karjalaisen on ollut aika usein tässä, jotenkin me hyväksytään se niinku helpommin kuin on sielunveljet, kun se on vähän enemmän sellaista maanläheistä. Niin, se ei ole sellaista niin kaupunkimusaa. Se laulaa nyt, oi mikä ihana ilta. Meillä on Porissa aika monta kertaakin ihania iltoja, mutta kun en vaan muista, koska niitä olisi ollut. Mutta Eikä- yleensä niitä on ollut helvetin paljon. Eikä toista kertaa tuu. Varsinkin silloin, muista sä, kun sä jäät traktorialle, niin mitä ihana ilta se oli. Kyllä mä sen muistan. Joo, oi mikä ihana ilta. Pääs kuitenkin. sairaalaan, siellä sai ruokkaa. Niin, hyvä mämmi. Oli siinä sellainen. Tää on Hesalai äijä tää Karjala kyllä, että en mä oikein tiedä sitten mitä mieltä siitä olisi. No en mä oo mit mieltä, jos Hesasta on. Varmaan on töhrittykin käet täyteen, missä lukee Mama Faker. Ja mitä kaikki muut, niin lukee Mato Faker, vai mikä se on Kaikki semmonen. äklöjä juttui. Ja piru syö saatanaa käsivarreissa ja semmosia just tässä tatuoitu kovanaamoja. Harrikalla ajellaan ympäri Suomea ja lesoillaan vaan. Ainakin on harrikkapaita. Niin. Ja karhukopla ajaa perässä kyttää, missä ne asuu. Niin, on kummattista. No ei puhuta siitä enää, ei kun perkale, nämä seuraavakin on hesalaisia, mutta nämä on kas vähän hölmöjä. Että nämä on sellaisia vähän porilaisen olossia. Nämä on Lapilahden linnut ja tapasin naisen ja tuskin ne on kyllä naista tavannut ikin. Vähän sellainen viininkin mulla on aineskin. Ei mekään olla. No, se Ei vai? Ei. Haist paska, on mä ainakin ollut. Älä valehtele. Turus. Ai Turuus, no mutta sitten ei lasketa. Juu, Turus. Kun et sä muista, kun meillä oli keikka Turus, niin mulla oli se nainen siellä silloin. Mutta ei turkulaisia naisia lasketa. Sähän istuit siellä vaan Matti ja Tepon kanssa, puhuit niiden levystä siitä. Ja maidosta. Kaiken takana on nainen ja joit maito. No niin. No kuunnellaan ne Lapilahden linnui. Se tällä kertaa Usko ja Tauno Sosta. Hää?
tässä, elämän pokerissa häviämässä, märät ja paiseet selvittämässä, ei oo helppoa elämässä. Vuorossa aamun peili. Erikoistoimittaja Lundgren ja Rundgren ovat jälleen pohtimassa ajankohtaisia ilmiöitä ja tarpomassa ajankohtaisuuden suossa, mutta tällä kertaa selvitellään, mistä johtui, että säät olivat aivan kurjat. Helsingissä ei ollut yhtään hellepäivää koko viime kesänä, ja meillä on paikalla, voisiko sanoa asiantuntija vai pääsyyllinen, en tiedä, Juha Föör. Terve. Niin, jos itse asiassa syyllisenä pidetään minua, niin kyllä se aika karmistavan kuulosta on näin yhtäkkiä todettuna, mutta kyllähän tietysti voidaan langettaa tietty syyllisyys meillekin, joka kerrotaan näistä sääilmiöistä ja sillä viisi, että kyllä tietysti aika surkea tulos oli tämä kesä, ettei varsinaisia hellelukemia saatu aikaiseksi. Saattoi johtua pitkään sitten, että Itä-Baltiasta levisi niin pahoja matalapaineita, että niille mun itsekään oikein enää mitään siinä vaiheessa, kun se ruudussa kerrottiin. Olisiko sellainen mahdollista kenties näin tästä Rundgreni vaan miettii ääneen, että jos te ajattelisitte positiivisesti ja lupaisitte siinä teidän tiedotuksessanne hyvää säätä, niin olisiko se mahdollista, että sen voimalla sieltä tulisi hyvä sää? No kyllä, se täysin mahdollista on, mutta täytyy ottaa huomioon, että kyllä meillä meteorologillakin stressi pukkaa aina välillä. Varsinkin, jos on henkilökohtaisesti asiat tietyllä jamalla, että harmittaa joku frendi tai joku vastaava trendi ottaa tarpeeksi pannuun, niin silloin tulee luvattua myrskyistä, utuista ja räntäsadetta ihan jopa juhannuksellekin. Että kyllä sillä suuri vaikutelma on, että jos ollaan oikein hyvällä tuulella, niin saattaa aurinkoistakin säätä sieltä sitten esiin pilkahtaa. Mistä se johtuu sitten sellainen, että joskus tuossa puhuttiin vähän aikaa sitten, että nyt maapallon lämpötila nousee ja nousee ja nousee ja kasvihuoneilmiöt ja muut tulevat mukaan ja kohta sulavat pohjoisnavatkin ja sitten meillä tulikin tällainen kesä. Mistä ei ollut niinku tolkuun häivää? Niin, no nyt on todella vaikea mennä näin meteorologina arvioimaan sen varsinaisia syypeliä, jotka ovat jo hyvin pitkälle ja kaukana tuolla jossain muualla, kuten golfilloissa ja siellä päin. Hyvin vaikea mennä sitä noin analysoimaan suoralta kädeltä, mutta se saattaa olla tämä kasvihuoneilmiö ihan siitä, että tunteet kuumenee maailmalla siinä määrin, että siinä saattaa olla kyllä tällainen tietty lämpötilan vaikutelma maapallon pintaan nähden, joka taas eri tavalla ottaa tiettyjä golftuulia vastaan. Voi olla mahdollista. Voi olla. Niin, mykkämöili. Joka tapauksessa kurjasti meni kesä, eli vituralleen niin sanotusti. No, tämä kesä meni vituralleen, mutta katsotaan nyt, jos seuraava kesä saataisiin hieman aurinkoisimpiin merkkeihin sitten, niin saisin minäkin nukkua rauhassa ilman niitä häiritseviä puhelinsoittoja, jotka nyt ovat vallanneet minut tasaan tyystin kokonaan. No, sen niistä säistä ei niille mitään taida mahtaa edes teikäläinen. No ei sille voi itse meteorologikaan muuta kuin kurjuutta ja kiroutta itkeä tässä. Kiitämme näistä asiantuntijaneuvoista. Meillä olisi tässä höyrykirjeiden aika, mutta kun täytyy sanoa, että ei ole puhelin soinut, ei ole soinut. Hei! Sieltä se nyt tuli taas. Sieltä se tuli ovesta juuri sillä hetkellä. Sä oot kuin Batman, sä tulet just oikealla hetkellä. Joo, ja minä tulin samanlaisella autollakin suurin piirtein. Ja sitten se, että minä kuulin, että puhelin ei ole soinut, no eihän tässä nyt puhelinta enää tarvitaan väliin, koska minä toimin nykyään manuaalisesti. Paperipussi päässä. Paperipussi päässä ja manuaalisesti. Joo. Kyllä. Eli päähöyryttäjä itse, joka henkilöllisyys pysyy edelleen meille tuntemattomana on tässä. Päähöyryttäjän kurssin kävin tässä aikoina. Kyllä ne sanoo, siellä kun mä lähdin sieltä koulusta, ne sanoo, että kyllä sä oot yhdenlainen höyrypää. Mutta niin, tässä ammatissa täytyy tietysti olla höyrypää, jos meinaa, että saa päähöyryttäjän tittelit ja pääsee höyryttelemään tällaisella laitteella, kun minulla sattuu olemaan. Eli tämä Openman on jälleen toiminut. Taskukäyttäjä, hän on siis täällä jälleen. Ne ei ole Ursulan kaljavahinkoa saanut vielä korjattua. No ei ihan vielä, ei siellä nyt montaa viikkoa enää menee, kun se alkaa olla jo konneksissa. Olisiko vielä viikko kaksi, niin mä pääsin uusiin tiloihin. Siellä on nyt tehty sellainen allaspohjainen lattia, että kestää läträtä oluen kanssa. Tämä ei tule toistumaan tämä kaljavahinko enää, ja se on sikäli
Toisaalta se on sääli, minä joudun nyt seuraavat oikeastaan 37 vuotta taas höyryttämään sitten hotellissa, mutta On se aika jännä, että sulla on hotellihuone, missä on kaakeloitu lattia ja viemäri. Kyllä nimenomaan. Ja tiedätkö, mikä siinä hauskinta on? Kun se on 6. kerroksessa, se putki menee suoraan sinne respan pojille. Jos kaljavaiko sattuu, niin pojilla on hauskaa. Joopa joo. No niin. Jaha, täällä on itse, Hertti Leili. Täällähän lukee ihan kuule suuren taiteilijan nimi. Arvaas, kuka on näin suuri taiteilija? Eihän täällä montaa suurta oo. No sano, joku niistä. Frederik. Ei, vielä suurempi. M. Nykänen. Aha. Hän jos joku oikein staraa, niin kuin sanotaan. Joo. Ja hän on vähän tiuskahtanut se lehdelle ja päättänyt kirjoittaa... Ei, mutta onhan täällä kasettikin, kyllä ei sen puole. No. Tässä kirjan päällä lukee vaan, että tämä kasetti täytyy hoitaa se lehden päätoimittajalle ja vähän helvetin äkkiä. Tai rupea ryyppäämään. Niin, tai ratkean. No niin, hetkinen. Kasetti koneeseen ja plaunappi ja tosta lähtee. No tässä on Nykäsen Matti, moi. Meistä jokainen jossain elämänsä vaiheessa aivan varmasti viettää synttäreitä, eiks niin? Mut vittu, oliks teidän ihan pakko mennä lohkoinen kuvat hei sinne lehteen? Että tää oli pikkusen kornimeininki, että jos meikäläinen vähän hyppii jostain alas, niin heti pitää olla tuolla lehdis. Mua ottaa päähän tää homma. Tässä ei ole mitään järkeä enää, että joutte vastuuseen jälkeen, että mä tuun ja lopsin korville ja monta miljoonaa markkaa rahaa teiltä. Elikkä jos sitä paa korjausta, eikä tehkää sellainen korjaus, että pankaa samat kuvat, mutta piirtekää niihin housut jalkaan. Ja jos ei tähän onnistu, niin sit joutuu oikeeteen. Moi! Pip, pip. No niin. Jopa se oli letter. Joo. My baby just wrote me a letter. Joo. Kirje sulle kaiken kertoa voi. Kyllä. Hei, minussakin jos vielä laulaja äänestä. Pitäisiköhän yrittää joku kaunis päivä kolkutella levyyhtiöiden ovia. Ja kirjaa avataan niin. Jotain letter-aiheisia biisejä voisi olla kaikki. Kokonainen letter, höyry LP. Joo. Joo. No niin. Ja taas on sitten... Nyt on ulkomaanposti ja tämähän on perkele Italia. Varmaan joku pizzapoika lähettänyt. Katsotaan mitä täältä löytyy. Jaha. Näin, tässä oli tämä ei ollut muuten enää muuta kuin sinetti tässä päällä, että sen takia kuuluu tämän repaisena, että kyllä tämä kone hoitaa muuten tämän höyrytyksen. Sinetin saa repiä, sehän ei ole mitään. Eihän se on minkä arvoinen. Sillä ei ole mitään merkitystä. No niin, ja ejest. Kelataan. No nyt se on ihan alussa ja katsotaan lähettäjä. Silu Seppalae. Seppalae, joo, niitä se lukee, joo. Minkähän tekee se sillä tavalla? Eikö Italiassa sanota ääkirjaimia? Mitä? Pizza. Silu on jossain siellä kuvailemassa vissiin. Taitaa olla kuvaushommissa Silu siellä. No kuunnellaan mitä... Joo, vastaanottaja on vanha. Kuinkahan vanha? En tiedä. Vaan tarkoittaa sitä ravintolaa. Se on kotiinsa lähettänyt vanhallekin. Niin, himppuosasto, joo. Kuunnellaan. Nappi pohjaan. Tässä on Silu, moi. Vittu, täällä on mitään. Tää on täällä Italiassa saatana perse auki. Eikö siellä ketään käynyt semmosia karpaasia, jos vähän niinku yrittänyt postittaa rahaa mulle tänne? Jos sattuu pokee heit näet vaikka Sorsakosken Topi tai jotain, niin sä pistää 50. Kun eihän täällä on mitään muuta kuin tää pizzoja. Ei näitä viiti vetää. Sitä paitsi passokaa ei pysy vireessä, kun ei saa yhtään mitään. Koittakaa nyt touhuta jotain tänne, tai muuten mä en tuu ikinä enää takas teille. Moi! Vaisu loppu. No, eiköhän me voitais sinulle lähettää muutaman kymppi sinne tähän pärjääs. Kai sille voi jostain yrittää. Joo, laittaa. muutaman 10 tonni pannaan saman tien, niin pärjää poika maailmalla. No, toivottavasti hän tekee siellä hyviä elokuvia sitten. Kyllä no, se poika osaa. Minä lähden kotioluen ääreen. Noniin, keupa se keo. Erikoistoimittajamme Lundgren ja Rundgren ovat tällä kertaa jälleen ajankohtaisuuden suossa tarpoessaan törmänneet Vironperän viirusilmään ja EU-keskusteluhan oli valmis. Ja onko itse studio selvä? Täällä Lundgren ja Rundgren jälleen ovat todellakin pohtimassa Vironperän virusilmän kanssa, että missä mennään, miten maa makaa, EU, mitä se tekee maataloudelle. Ja tässä todellakin nyt tuoretta ja asiantuntevaa kommenttia. Tuntuu, että nyt kun Suomen rupeaa lähestyä pikkuhiljaa tätä Euroopan yhdittymistä, niin minusta tuntuu, että potut huononee kyllä perkeleesti, jos tulee tää EU.
Ai, patut huononevat. Patut huononee, kato, kun ei saa kunnon multaa ennen kuin tulee nämä kaikki muut kuule. Ja huomaa, että meillä on Suomessa hyvä multa, niin nehän varastaa. Varastaa kuule, niin kuin saksalaiset varastaa muutenkin täällä kaiken jo, niin on vähän pelottis. Jaha, eli tällaista on niinku ilmassa, että multa häviää. Kyllä. Sitten mikä muu multa voi hävitä, niin on pian kyllikin kuule. Jos sattuu, että rupeaa oikein kuule käymään tää ruumikulttuuri kuumana, niin eikö kyllikin ole kuitenkin sen verran hyvänäköinen kökö, että se voisi mennä pian kuule kaupaksi tossa. Kyllikin on kuumaa tavaraa. Kyllikin on kuuman tavaraa, minä vähän pelkää, kuulko tulee oikein kunnon sutenöörit, kyselee minulta, että paljon se tahot kyllikistä. Eihän mie sitä voi myyä, se on minun rakas vaimo, enkä mie muutenkaan hyväksy tuommoista politiikkaa, että kun ruvetaan myymään ihmisen lihaakin jo kadulla. Ei sitä koska tiedä, kuule, vaikka teki ostaa voisi vähän, mutta se onkin toinen asia sitten. Sitä mie en kerro kyllikin. Koska. Mitä muita haittavaikutuksia EU:hyn liittyminen maataloudelle teidän mielestänne tuo? No se saattaa tuo tullessa kaikenlaista haittavaikutusta, muun muassa se, että kun tämä yleinen hintataso menee perseelle, niin me joudutaan halvalla myymään kaikki kuule maataloustuotteet, maatalouskoneet ja kaikki ja se. puimanajokoneet. Puima-ajokoneet, kaikki menee kuule alta lipan sen jälkeen. Minä vähän pelkään, että menee hintataso persille. Mutta ei tietysti varmaan ole sitten, mutta kannattaa kokeilla. Kannattaa kokeilla joka tapauksessa, sitä koska tie, miten hyvin siinä vielä käykään. No, sinne ollaan nyt menossa. Haavisto käänsi takkinsa. Hän oli kovasti EU:tä vastaan ja sitten sitä tehtiin ministeri, niin johan se joutui ottamaan kantaa asian puolesta. Niin, no, minä olen kattonut aina näitä nuorempia poliitikoita, kun ne kääntelee takkiin, mutta Väyrysen Paavo ei ole kääntänyt mitään muuta kuin silmämunias viime aikoina. Se on ollut kova poika. Keskustan vanha kunnon apina, kuule. Niin täytyy sanoa, että jos minä olen viirosilmä, niin kyllä toinen on kova poika, on kierrosilmä sitten. Että toivottavasti nyt Paavo pääsee pitkälle. Minä olen kannustanut sitä jo pikkupojasta lähtien, että se on tomera poika, Paavo, pää pintas. Teillä on keskustassa kovasti ollut riitoja Paavo ja Ahon välillä ja ynnä muiden Paavon ja ynnä muiden välillä. Siellä pojat tappelemaan keskenään. Kyllä, minä olen huomannut se ja minä olen sanonut, että kuule, pistäkää nokkapokkaa vaan kunnolla kuule, niin katsotaan siellä karsiutu jyvät takanoista, niin sitten se nähdään, joka niistä jäljellä jää, niin se on pressa. Aivan niin. Kyllä. Me kiitämme, Lundgren ja Rundgren kiittävät teitä näistä asiantuntevista lausunnoista. Kiitoksia oikein paljon ja kaikille terveisiä, jotka minun kuuntelee, että vielä mie täältä nousen. Älä mitään, täällä ollaan jo. Täällä sitä ollaan taas, eli meillä on... Minä arvastin, että sinä olit sanomassa näin, että eipä ole puhelin pärähtänyt, että missähän se höyrymies jopottelee. Höyrymies tuli. Höyrymies on aina ajassa kuin kello. Aina ajassa kuin kelloja. Niin, onko se nähnyt se elokuva Höyrymies soittaa aina kahdesti? Höyrymies ja Tuomion temppeli. Joo. Höyrymies lumimiehen jäljillä. Hienoja leppoja. Joo. Höyrymies kakkonen. Ja höyrymies Casablancassa. Joo, kyllä. Näin on. Höyrymies koulutu Amerikan. Tulitikku tehtaan höyrymies. Nyt panee jo aika pahoja. Tulitikku tehtaan höyry. Joo niin, se siitä. Ja tämmöistä vähän huulenpärryyttäminen vähemmälle ja mennään asiaan. Mennään asiaan. Kyllä. Sulla on Open Man taas toimiva ja kirje avataan aina. Kirjehän avataan aina. Siitä jos ei muuten, niin minä avaan. Se on ihan varma, että jos ei se perille mene, niin minä sen kuitenkin avaan. Joo. Näin on. Täällä on TV1 viihdetoimituksen ideapostilaatikko on menossa tällainen. Siellä on semmoinen oma laatikko, mihin saa kaikkia ohjelman ideoita vissiin lähetellä ainakin näin niin kuin käsikirjoituspohjalta. Ja täällä on Freddy. Eihän tämä vaan Merkkuri, ei se voi olla saatana. Ei oo, kun tämä on se tuhtipoika. Tuhtipoika? Niin. Maaherran mies. Joo, maaherran mies. Se on vähän niin kuin ruotsalaisen naispappia, niin. Naispapin vaimo.
Keu. Maaherran mies on laittanut, joo. Arvoisa Televisio Ykkösen viihdetoimituksen päälliköt. Minä tässä eräänä päivänä ruokapöydässä keksin. Miten voi olla mahdollista tämmöinen mies ollut ruokapöydässä? En tiedä. Kekkasin uuden ohjelmaidean. Tämä on todella uutta, älkää mainitko tästä vielä hiiskahduksellakaan kellekään. Tämä on todella uusinta uutta. Olen nimittäin kehittänyt sellaisen ohjelmaformaatin, joka käsittää musiikkia, sekä vanhaa että uutta musiikkia potpureissa esitettynä aivan komealla taustalla ja ihan suoraan live-bändinä studiosta. Ja ohjelman nimi olisi hauskasti sanottuna Kivikas. Mitä hän? Uusi idea. Tämä sama idea voitaisiin viedä myös maailmalle. Näyttää myös Amerikan televisiossa nimeltä Stoneface. Olipa uusi idea. Kyllä, se on ihan niinkö televisiosta nykyään tulee näitä ihan uudella idealla varustettuja juttuja. Niin, näkyy oleva, joo. Suuresti teitä kunnioittainen Freddy. Ja sitten tommonen, varmaan sinaappiläiskä tässä on, joo. Se. No muuta kuin ei keksitä, niin kivikasvot kaivetaan naftaliinista jälleen. Naftaliinista, joo. Sitten on, tämä on kans helvetti. Sama homma, mutta tämä on menossa MTV, mainostelevision idealaatikkoon on menossa tällainen. Lähettäjä Seppo Hovi. Seppo Tenava Hovi. Eikö se ole tämä Tenava Hovi, joka laulattaa lapsia? Joo. Joo, kyllä Tintan tallan lei. Seppo Hovi, minusta se on niin väsyttävää miestä, vois kyllä luonnehtia noinkin, mutta hänellä se idea, kuuntelepa. Arvoisa mainostelevision ohjelmapäällikkö Päiviö Pyysalo. Mehän olemme vanhoja tuttuja ja hyviä kavereita, eiks niin? Nyt oli niin mukava kesä, kun sai tehdä taas tätä Tenava-tähti-ohjelmaa, ja kivastihan sitä liksatkin irtosi. Kiitos vaan, että lähetitte ne ajoissa tilille, niin ne meni tarpeeseen ruokkojen No niin, ei puhuta sen enempää siitä. Sitten täällä lopussa mainitaan, että nyt se vasta ideoiden idea minullakin napsahti mieleen tässä eräänä kaunina päivänä. Kävin vanhaa isäpappaa moikkaamassa, ja kun isä oli tarjonnut minulle kahvit, joita hän ei muistanutkaan tarjota, niin kun autossa ajelin kohti kotia, minulla välähti, miksi emme laulattaisi Dementia tähtiä ensi kesänä MTV:ssä. Sääntönä voisi olla se, että joka muistaa sanat lauluun, niin se diskattaisi välittömästi pellolle kyseisestä kilpailusta. Dementia tähti. Ja ne, jotka ei muista edes paikalle tulla voittaa. Joo, ne finaali, jotka ei muista tulla tiettynä sovittuna aikana paikalle. Terveisin Seppo Hovi. Nauraminen pidentää isää. Aika paha. Aika Batman. No, ei siinä mitään. Höyrymies lähtee. Höyrymies menee. Joo. Goes to way now. Keu. Nyt täytyy kyllä taas ihmetellä, että eikö vieläkään ole ollut vahinkoa saatu korjattua. No ei vieläkään. Silloin vielä sen verran, että täytyy tämä vaahtosuojaimet täytyy kuinka monta litraa sitä oikein roiskahti sulta? Eihän sitä mennyt kuin tommonen 7-8 tuhatta litraa, että ei se yhteen huoneeseen. Ei se nyt niin kauheata ole. Siellä pojat, minä soitin aamulla ja kyselin tilannetta, että mikä on tilanne, ja sieltä annettiin remonttimiehet sanovat minulle, että sinne vaahtosuojaimet kiinnitetään vielä seiniin. Aha. Sinne ylärajaan. Pärskesuojat. Pärskyttimet, joo, lokasuojat. Ja se sai kuulemma halvalla ostaa Autoliitolta niitä roiskeläppiä, kun niitähän ei enää käytetä autoissa, niin niitä roikkuu siellä. Mulla lukee nyt, siellä tulee hieno huone, sillä katorajassa lukee Ladaa ja Elite ja kaikkia muuta mukavaa. Chevrolet, Pontiacia ja... Meillä on siis studiossa jälleen, eikä suinkaan Nursulan salaisesta toimistosta täällä Posti Peku, joka pysyy tuntemattomana paperipussi päässä täällä jälleen. Smoke Man. Onko höyry Smoke englanniksi? Voisi olla vaikka. Smoke on the Steam. Steam Man, joo. No, oliko sulla kirjeenpaskoja siinä? No, onhan niitä. Ainahan niitä tietenkin löytyy. Miksi minä hukkasin sen paperi? Hetkinen. Aina paperit vähän, no se johtuu siitä, että kun ei ole niistä niin kiinnostunut. Niin, joo. Niin, täällä on ihan selvä äänikirja taas vaihteeksi. Pannaanko kasetti pyöritä? Lähettäjän on Reetu.
Rederikki. Ai se tarkoittaa sitä, joo. Mä mietin, että kuka on Reetu, mutta Frederik. Kelle se on lähettänyt sen? Tämä on lähettänyt kuule Renny Harlinille. Niinkö? Joo, Renny Harlinille. Missä asiassa? Pummiikohan se roolia jostain? Takka rahaa. Kukkona Tunkiolla elokuva. Joo, justiinsa. Frederik Kukkona Tunkiolla. Jaha. Se ykkönen. Se voisi olla ihan hauska elari. No, pannaan kuunnelleen mitä hän hupsii. Mitä hän hupsii, joo. Hän on lähettänyt kasetin ja pannaan pläypohjaa ja täältä lähtee. No niin. Reetu, Suomesta mesta, Suomessa Reetu, se puhelee, mitä Harli, mitä kuuluu, se kova jätkä kova, se hängäri, lift, hängäri, se hyvä, kävin kurkkimassa. Keikälääkäri, se Pohjanmaalta kiertimassa, Lapissa käytiin, tuli se Kuopion takaisin, se oli viikko vapaata, mutta se maanantai päivä, se kävi katsonut, hängäri, lift, niin se teatteri, teatteri, se kävi katsomassa, se helvetin hyvä, se on sen verran suomen, ja varmasti pystyt sanomaan, että se on kaikenlaisia hyviä neuvoja, se laittaa, kun se on mahtava homma, se on keikälläkin, se on kuvastauolla, pystyt kannattaa ottaa paatissa olla. Se on kiva homma, se tekee mitään tehdä oikeastaan aina. Yhden kerran vaan pistää sinne, mutta ei liikuta ollenkaan. Hyvä homma, pistää vaan sinne, mutta ei liikuta. Se kutaa liikuta, se homma, se ystävien tyttöystävien, se olla kuseessa aina niitä, se on monta kertaa huomannut se itse, se on kojaa ruokkoja maksamaan, joutuu maksamaan. Monesti se kannattaa pitää mielessä, että tarkkaan on niitä kanssa. Mutta muuten ihan hyvä jatkossa. Kun se ottaa mulle päin tulla Suomeen käymässä, päässä vaan takahuoneessa ryypit takahuoneessa takahuoneessa. Otetaan sun kanssa sitten. Terve. Mitä se sanoo? En mä tiedä. Reetus olisi poliitikon aineesta, kun se nuivin puhuu, mutta ei mitään tarkoita. Aika hyvä. Näin no. No sitten on vielä toinen kasetti. Mä en ole varma, lukeeko tähän Spede con Charles. Kyllä, Spede on lähettänyt. Ja arvaapas kelle. Tämä nyt taas on arvuutuskysymys. Jollekin maitotytölle vissiin. Ei. Vaan itse Silu Seppälälle lähettänyt. Silulle? Joo, pyytääköhän se peleihin sitä vai johonkin muuhun naruhyppykilpailuun. Uuno Turapuro. Niin, Uuno Turapuro. Niin, Uuno Turapuron pojanpoika. Joo. Siluhan sopisi kokonsa puolesta oikein mukavasti siihen rooliin. Mutta kuunnellaan, mitä Spedellä on asiaa Silulle. Pannaan kasetti pörräämään ja launappi pohja. Kuulepas Silu, täällä puhuu Spede Pasanen. Ja tämä on sen verran tärkeä asia, että jos et ota tätä niin kuin itteesti, niin minä tulen ja lotaasen sinua turppiin ja sen jälkeen menen ja kerron Simolle. Nimittäin yksikään Spede-tyttö, joka tästä minun ohjelmasta on lähtenyt, ei ole selviytynyt online-tytöksi eikä lottotytöksi, vaan on jäänyt nimittäin valittamatta. Ja arvaappa se rääpäle minkäs takia. Nimittäin sinä oot käynyt hoonaamassa joka tytön, joka minun televisio-ohjelmassa on ollut. Voi hyvänen aika, nyt saat lopettaa nimittäin tämän homman, nimittäin minun bisnekset kaatuu. Ja yksikään tyttö ei ole enää hoonaamatta selvinnyt. Tämä on aivan hirvittävä tilanne. Elikkä nyt lopetat justiinsa tämän homman. Minä annan sulle siitä palkinnoksi Riitta Vaisisen. Että terveisin vaan Pertti, nähellään. No niin. Aika paha. Anto Riitta Vaisinen, että ei tarvitse käydä kaikkia hoonaamassa. No, minä lähden lihomaan. Keu. Keupa se keo. Ja aamun peilisirkustoimittajamme Lundgren ja Rundgren ovat tutkimassa presidenttipelin sotkuja jälleen kerran. On ilmennyt uusia väittämyksiä ja uusia solvauksia ja rapaa ja soraa ja sontaa heitetään toisten silmille surutta. Mitä on tapahtunut? Onko yhteysstudio selvä? Tää Rundgren. Ja Lundgren. No niin, Paavo Väyrynen on aloittanut presidenttikampanjan heittämällä paskaa kiskoille, niin kuin vanha sanota kuuluu. Hän on syyttänyt, että Ahtisaari on sekaantunut Vider-instituutin mainekkaisiin lahjusrahoihin ja saanut mahdollisesti jotain hyötyäkin tai näihin tukirahoihin ja saanut jonkinlaista hyötyäkin näistä ja Ahtisaari on naama punaisena niska ja perse punaisena selitellyt asioita, että näin ei suinkaan ole. Ja Ilaskivikin on ölähtänyt jotain käsittämätöntä tässä ja nyt sitten saammekin suoran linjan. Meillä pitäisi olla langan päässä nimittäin Paavo ja sitten Raivo. Ahtisaarta emme ole kyllä saaneet tähän juttuun, mutta nyt saamme ainakin kuulla, mitä on oikeastaan kysymys. Halo. No halo, minä täällä taas. Minä olen toki sitä mieltä, että minä soittaa voin tällaisessa asioissa aina teille ja pyrkiä keskustelemaan.
tärkeistä asioista, jotka minua itseä loukkaavat. Ja minä olen nyt kyllä sangen vittuutunut siihen, että minusta Ilaskivi höpöttää ihan omiansa, kun hän väittää kaikennäköistä Videri-instituution puolta, että hän ei edes tiedäkään mistään mitään. Ja minä tarkoitan juuri sitä, että minä olen kyllä tietyllä tavalla hyvin hermostunut ja olen kuitenkin paras näistä ehdokkaista. Niin, te väitätte, että Ahtisaari on todellakin kieltänyt Videri-instituutin tutkimuksia ja jopa olisi mahdollisesti saanut hyötyä. Mitä, perustelkaa nyt hieman enemmän tätä. Mistä te olette saaneet tietonne ja... Minulle on sanottu. Nämä on kuullut eri tahoilta, että hän on pistänyt rahaa piiloon tällaista instituutioista ja asioista ja saanut suuriakin summia. Minä olen kuullut ja minä olen hyvin tarkalta varmalta tietolähteitä saanut. Minä en voi paljastaa sitä tähän, mutta kyllä minä tiedän sen, että näin siinä on käynyt. Mutta tehän olette olleet ministeri tähän aikaan, niin tehän olisitte olleet velvollinen selvittämään jo tämän silloin oikeaan aikaan, pitääkö paskaa jälkeenpäin tonkia? No kyllä, paskaa on parempi tonkia jälkeenpäin. Se on mukavampaa sitä paitsi tonkia jälkeenpäin ja en minä sitä ministeriaikana niin tiennyt silloin vielä. Minä olin... Niin vihreä ja kokematon. Minä olin vihreä, minä en ollut tarpeeksi ryvettynyt vielä silloin. 91 te ette ollut tarpeeksi ryvettynyt. No en. Vielä tästä, että mistä te olette saaneet tietonne, kun sanoitte, että te ette voi paljastaa, niin onko tässä mahdollisesti tapahtunut, onko mahdollista, että tieto olisi tullut vaikka esimerkiksi Venäjältä, että te olisitte vaihtaneet jotain tietoja? No kyllä, minä yhteen aikaan harrastin paljon sitä, että minä ostin tietoja Venäjältä ja kyllä siellä tunnutti olevan hyvin tietoisia suomalaisen politiikan tekijöistä ja heidän raha-asioista jopa tiedettiin ja minä kyselin sitten muutamia juttuja ja vastalaajaksi minä tarjosin muutamia asioita venäjäläistä ja sen aikaista Neuvostoliiton talousasioista ja minä tiesin niistä perkeleen paljon. Kaiken näköisiä asioita. Minä tiesin jopa sen, että Brezhnev oli pikkusen poikiin menevä ja kaikkea tällaisia. Kaikkea te tiedätte? Niin, minä tiedän kaiken tästä asiasta. No, onko teidän mielestänne presidenttipeli sellaista peliä, missä just pitää paskaa tonkia ja mollata toista ehdokasta, että saa itse enemmän mahdollisesti äänestäjiä? No en minä sitä ole aloittanut, mutta siihen se on mennyt vaan vahingossa täysillä. Ja peli on sitä luokkaa, että nyt ei pärjää enää, jos ei heitä vähän paskaa ja välillä vähän itkesken. Eiköhän teistä löydy kuitenkin eniten juttuja, jos jostain aletaan juttuja tonkimaan? Minähän olen julkis. Ai niin, te olette julkis? Niin, minä olen ainoa räiskyvä persoona tässä koko kilpailussa ja minä luulen, että minä olen politiikan Matti Nykänen, jos näin voidaan sanoa hauska. Siitä te kyllä olette kieltämättä. Kyllä. Eilen TV-uutisissa kerroitte, että te olette ryvettynyt, koska te olette kokenut. Se on ihan totta. Minä olen niin kauan aikaa ollut näissä hommissa ja minua on ryvetetty ihan väkisin. Minä voisin jopa sanoa, että kyllä välillä on paska roiskunut rapatessa ja kyllä minusta se sanamuoto on erittäin oikea, että minä olen ryvetty. Te samalla viittasitte TV-uutisissa, että Ilaskivikin on aikanaan ryvettynyt, mutta vetää nyt nykyäänpää pehmeämpää linjaa ja Ilaskivi väitti sitten tuohon saman tien, että hän ei ole ryvettynyt ja nyt meillä onkin langalla, jos Paavo jätte odottelemaan sinne langalle hieman. Joo, minä jään odottelemaan ja täällä punainen valo palaa. Tarkoittaako se sitä, että täällä on toinen linja tulossa auki? Ei se tarkoittaa, että sauna on päällä. Ai, sauna on päällä. Sepä mukaan. Minä lähden pureskelemaan lauteita. Niin, Raimo. Paavo väitti, että te olette ryvettynyt ja te väititte, että ette ole ryvettynyt. Mistä on kysymys? Tokihan sitä aina väittää voi. Mutta nyt täytyy lähteä ottamaan huomioon se, että Paavo on niin nuori mies, että hän todella kokee olevansa ryvettynyt. Mutta minä en toki sitä ole. Minä olen vielä sitä paitsi valkoinen ja puhdas ja kun minä peiliin katson, niin toki minä huomaan olevani vielä ihan komea mieskin. Eikö näin ole? Niinkö? Kyllä, minä todella, toki itse olen se ainakin havainnut hyvin lämpimästi. Minussa on jotain semmoista
sanoisiko säkenöivää voimaa vielä tulevaisuuden nuorisollekin. Minä olen kaunis, minä olen valkoinen, hento ja mukava, leppoisa ukkeli. Minä olisin erittäin sopiva tähän kilpailuun mukaan ja nimenomaan sopiva presidentiksi. Mutta että jos joku väittää, että minä olen ryvettynyt, niin hän on täysin väärässä. Kyllä, hän voi itse olla toki ryvettynyt. Kyllä minä toki tätä mieltä olisin julmasti. Aivan niin, aivan niin. Niin. No onko teillä mitään sanana sanottavaa tähän Ahtisaaren viidersotkuihin? No nythän täytyisi tietenkin ottaa realistisempi kanta tähän asiaan ja tutkia asia hieman tarkempaa. Kyllä minä toki sitäkin mieltä olen, että saattaa sitä löytyä tällaisiakin ikäviä tosiasioita. Ja toivottavasti löytyykin. Onpahan yksi pelinappula taas poissa pelistä, jos näin käy. Toki. Kiitos. Ja Paavo, oletteko te vielä siellä paikalla? Kyllä minä kuuntelen täällä, kun kuuluu tuommoista höninää. Ja minusta se oli vanhan miehen paska puhetta, mitä minä kuulin äsken. Ei, kyllä ryvettyneisyys kuuluu politiikan luonteeseen ja se on jopa poliittista taitoa, että osataan olla tarpeeksi ryvettynyt silloin, kun pitää olla ryvettynyt ja minusta se on ihan okei. Tämmöistä sitten tällä kertaa. Se on tämmöistä paskaa tällä kertaa. Niin, no mitä on vielä luvassa, kukaanpa ei tiedä. Niin, kukaan ei tiedä ja sitä aika näyttää, miten se vielä käy. Minä lähden tosiaankin saunaan tästä ja pureskelemaan lauteita ja miettimään asioita ja soittelen taas, kun asia ilmaantuu. No, mutta kuten Silu Seppälä sanoisi tässä vaiheessa, että ei se paska vaivaamalla parane. Mutta yksi kysymys vielä. Ulf Sundqvist on lyönyt teitä vuonna 70 nenää ja veri oli lentänyt nokasta, kun teitä oli boksautettu nokkaan. Niin. Löitkö takaisin? Kyllä, minä muistaakseni yritin lyödä takaisin, mutta minä en kereillyt. Sitä löi niin nopeasti. Mutta sitä minun ryvettyminen tavallaan sitten on. Tästä minä puhun kirjassani tästä asiasta. Varmasti tulevaisuudessa. Minä kirjoitan vittuilukirjan vielä Uffelle ja lyön takaisin ammun sitä Ritsoda persille. Ai Rocky 9, Paavo Väyrynen. Kyllä näin, voi sanoa. Nyt minä lähden saunaan. Halleluja. Hei. Ja tuo nauru on tuttu, tuntuu siltä, että yhteys Ursulan salaisen toimistoon on selvä. No joo, kyllä tämä nauru pidentää isää, niin kuin olen aina ennenkin sanonut, ja se oikeastaan on. Nauru pidentää isää, oliko toi tämän päivän vitsi? Joo, parempaa en keksi. No miten se on mennyt, onko posti liikkunut? No posti on kulkenut ja kusti on polkenut ja olut on virrannut ja kone on höyrytellyt ja kaikki on ihan mukavasti. Kesä on kohta mennyt ja politiikka on päin persettä ja olut on hyvää ja makkaraa maistuu ja siinähän tuo. Ja nyt kuulemma Suomessa on sellainen ongelma, että Sari Essayah voitti Saksassa Mersun ja nyt Suomen valtio ei halua, että kävelijästä tulee autoilija. Niin. Sulla on joku kirje siellä menossa. No semmonen kirja juuri höyryttelen tässä, että niin saksalainen Daimler-Benz toivoo, että käytettäisiin tämä voitto Mercedes oikeaan tarkoitukseen, eli ajeltaisiin sillä ja vouhuteltaisiin tuolla ympäri kaupunkia, eikä käveltä suinkaan ollenkaan. Mutta täällä on nyt oikeastaan ollut niin monennäköistä kirjettä taas ilmassa, että minä olen valinnut tänne muutamia tämmöisiä herkkupaloja. Suomesta tulee kohta kyllä kävelijöiden kultamaa, koska täällä ei ole mitään muuta ihmisellä enää varaa kuin kävellä. Kun autoihin tulee käyttömaksu ja sitten tulee Helsinkiin, tulee nämä maailman kuuluisat tietullit, perkele 2 kilometrin välein maksetaan tietullia, niin ei täällä, kohta täällä kaikki könöset kävelee vaan. Niin, no. Siinähän mun mielestä tässä on niin järkevillä linjoilla ollaan siinä, että Essayahille ei anneta tuoda autoa maahan, kun sillä ei ole fyrkkaa maksaa niitä veroja, niin se joutuu reenaamaan tätä kävelyä enemmän. Näin se kyllä, että kävelköön pois siitä. Niin, kun kerran alkanut kävelee, niin kävelköön. Näin näyttelee Suomen valtio. Näin on, ja mitäs kaikkien ihmisten muuttaa sukunimi Essayahiksi?
Essayah kävelee. Lähde kävelemään. No, sellaistahan se. No mitäs muuta postia sul siellä? Mitäs kaiken näköistä. Mäntsälän nimismies on lähettänyt Winnipegin nimismiehille, että se menemään tällaisen kirjeen, jossa lukee, että Winnipegin nimimies Winnipeg. Mitäs Mäntsälän Onko se nimismies? kirjoitettu F:llä, Winnipeg? Joo, Finni. Tämä on varmaan joku Agnesta kärsivä nimismies. Mitäs niin siellä on? Liittyykö se jotenkin Teemun sakkoihin? No se on Teemun sakkoihin tämä menee. Sitähän ne ruotii täällä. Niin kun ne miettii, että saiko Teemu tarpeeksi sakkoja? Aivan totta. Eli Ylinopeudesta tässä 10 tonnin täytyy olla sakot. tiettyä vilppiä, että tämä Teemun vuosiansiot ei ole ihan oikein selvillä, koska täällä Mäntsälän nimismies on todella hurjan näköisellä tikku-englannilla kyselemässä Teemun tuloja. No tää halutaan kuulla, anna tulla. They are Winnipeg's nimisman. I want to know how much they will have money now. We don't know that. That's why we are asking that for you. For me. Ja sitten täällä on vielä näin, että if Teemu have over million marks, it's very good. I can give he new sakot. Helsingnar Mäntsälän nimismannen. Helvetti. On siinä meillä englanninkin se on kyllä kohdalla. Mitä tuota nyt Teemu Riepun saatana antaa miehen olla? Sieltä on varmaan Winnipegin nimismies vastaa, että fuck you. Joo, täällä on semmonen kortti, missä sitä ei tarvitse edes höyryttääkään. Ja korttina tuli Niin näitä fucking kortteja, on keskisormi pystyssä. Täällä on semmonen menossa ja sitten siinä on jotain pantu siihen. Kyttä Mäntsälästä. Kyttä, joo. No eikö tuo nyt 10 tonnia ole ihan hyvä sakko, jos vähän ajelee ylimmällä nopeet. En tiedä paljonko on ajanut, mutta väärin katsotiinkin sekin. No ei, mutta kato täytyy. Jos Mäntsälän poika ajattelee, että jos Teemulla on rahaa, niin pitäähän hänelläkin olla. Niin, nimenomaan. Että Mäntsälään, kun saadaan kaikki rahat tulevat Mäntsälään, niin silloinhan se on ihan ouraita. Niin ja sitä paitsi kai tällaisessa sakoissa kysytään, että sehän tarkoittaa kotimaisia tuloja, eikä ulkomaalaiset tulot pitäisi kai sakkoon kuulua. No niin, ei kai pitäisi, mutta näin. Katse vaan Mäntsälän nimimies on ajatellut, että jos kerran näin on perkele, niin mulle kans. Keu. Keupa. Kohtuullista, jos joku ajaa vähän liian lujaa, niin että rävätään sellaiset 400 tonnin sakot. Sehän on kohtuullista. 400 tonnin sakot. Vaatas vituttaa maksaa semmonen sakko. No etkö se on maksanut koko ikässä sen kokoista sakkoa No tälle yhteiskunnalle? onhan minä nyt itse toki, mutta tämä tarkoitakin tavallista kansalaisista mahtaisi vituttaa semmoista, jolla ei ole rahaa. Tavallinen kansalainen, sillähän ei ole rahaa just siksi, että se on tälle yhteiskunnalle maksanut sitä 400 tonnin sakkoa koko aika. Näinpä. No, poliisin sisäistä postiakin pääsin tuossa tutkimaan, eilenköhän tämä nyt oli, niin kyllä siellä aika hurjaa juttuja liikkuu. Kyllä mä oon naurannut puhut katketakseni täällä poliisimiehet niin rikosetsivät kirjoittelee huvikseen toisille tämmöisiä mukaan salaisia juttuja, mitä ne ei kerkeä työaikana juttelemaan kunnolla, niin sitten ne pistää kirjeitä toisilleen. Yksikin konstaapeli Huttunen miettii, että onko Marimekon salaisuus menestyksen salaisuus marihuanassa. Miten se sitä spekuloi tätä asiaa? No se täällä lukee, että tämä on ensinnäkin ihan lapsen käsialalla kirjoittanut, että se nyt on poliisi, mikä poliisi. Täällä lukee, että minä tässä eräsnä päivänä kävelin Helsingin kadulla. Vapaa-päivä oli menossa ostamaan piimää lähikioskista. Samalla kävelin Marimekon liikkeen ohi. Minä rupesin ajattelemaan, että voi helvetti. Jos tuo Mari tarkoittaakin salanimellä Juanaa ja siitä haetaan nämä mekot, jonka sisään on ommeltu salaisia taskuja, joista löytyy Mari Juanaa. Voi helvetti, voisiko tässä olla johtolanka siihen meidän ensi viikon juttuun? Terveisiin Huttunen. Mari juomaa. Voi helvetti, joo. Joo, mutta poliisi haluaa nyt salakuunnella ihmisiä sitten vielä näistä asioista. Niin,
Miten sitten postin käy, jos poliisi pääsee salakuuntelemaan, koska sinähän olet ollut erikoisasemassa, kun olet päässyt aukoon näitä kirjeitä, niin eikö se vähän vituta tollanen, että jos ne pääsee suoraan kuuntelemaan langalle? No mutta eihän minullahan tää ole, koska onhan tämä telelaitos tässä nyt niinku jollain tavalla Ai niin, pankki, kyllä joo. Niin, kato, mähän pystyn koplaamaan perkele semmosen puhelimen, että mulla on olemassa aivoihin asennettava kännykkä. Ei tarvitse silmillä räpyttää tietyn numeron määrä, niin pystyn kuuntelemaan poliisien jatinat ja jorinat ihan täysille. Se on sellainen pieni kapseli, mikä leikataan korvien väliin kiinni. Siinä on antennina, hiukset toimii antennina ja se on erittäin kätevää, kyllä minä tämän tekniikan olen ja sitten jo itse niin hoitanut kuntoon, ettei se sikäli mitään. Mutta Esko Aho on kirjoittanut toiminimi Kankaanniemelle vittuun kirjeen. Niinkö? Toiminimi Kankaanniemelle. Lähtiä, jos haluat. Ja toivottavasti lähetkin. Niin, täällä et perkele enää jeesustele. Helvetti, täällä on rankkaa teksti. Körttiläinen lähtee. Joo, nyt lähtee körttiläisyys. Lukee täällä lopussa vielä sillä tavalla. Vihainen Esko Aho, lähettäjänä. Joo. Mitenhän sekin kannuksen mies perkelee tommosia? No, se on pääministeri, kato pallit. Hei, pallit heiluu hänelläkin. Kyllä, pääkanisterilla heiluu. Kyllä näin tekee. Mutta ei katso tämän kummempaa. Minä lähden juomaan olutta, syömään makkaraa, murskkaa, haistelemaan ja katselemaan, kuuntelemaan luontoa, niin palellaan. Palella. Keupasi.